kala sen nimi on Jan Aloksi ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video ajana on, se olis kesäloma nyt. Joo. Tänään sitten alkoi meikäläisellä kesäloma. Joo. Tänä aamuna oli vähän kummallinen olo, koska mulla oli vähän kurkku kipeä ja vähän nokka tukossa, mutta ei oo enää. Ei oo enää niinku kurkku kipeä. Se on lähtenyt jotenkin. Ai hassu juttu. No. Ei voi mitta. Joo. Nyt on sen verran, että olis ukkona tai jotain. No, kattokaa nyt. Eiks ookki ukkosena ensi pilvei? Tää tumma pilvi. Joo. En tiedä, onks toi ukkosen juttuja. Vai onkaan noin vesikuuro? Uusi vesikuuro tulossa. En niin. Joo. Ihanaa, että oi kesän loma. Joo. Kyllä mä kerkeen.
Niin nyt näin jonkin aikaa. Ennen kuin taksi tulee. Joo. Mä varmaan aloitan nyt liven tässä ja se on moro. Tilaa kanava nyt heti, tai tulee muuten. Hullusti videoita.